30. Takemuri on päällä ja pannaan tonnekin Takemurille. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Oikee täys. 8. Vasen täys yli. 6 alas. Nyppylä 4. Oikee helppo. 6. Vasen eri. Vasen eri. 7. Vasen täys yli. 100. Vasen pidä. Jatkuu nyppylä 2. Oikee tiukka. 5. Oikee 3. Lyhyt vasen täys miinus. Pidä. Jarru 5. Oikee eri loiva. Pidä. Jatkuu vasen eritys. Pidä. Jatkuu oikee täys yli. 5. Oikee täys. 120. Oikee helppo. Jarru jarru 6. Oikee eri sillalle. 7. Vasen K. 5. Oikee pidä 2. Vasen eri tiukka aukee. 6. Vasen täys pitkä sillalle. 8. Nyppylä oikee tiukka hämää. 6. Oikee täys yli. 5. Vasen eri plus. 5. Oikee eri plus pidä. 6. Vasen eri tiukka kautta. Vasen eri tiukka kautta. 7. Oikee eri pitkä. Toistan oikee eri pitkä. 100. Nyppylä 3. Vasen 2. Oikee K isommalle. 180 ylös. Vasen täys. 100. Nyppylä täys 5. Nyppylä 1. Vasen täys miinus. 6. Oikee helppo. 8. Vasen täys pitkä. 6 ylös. Nyppylä 2. Oikee helppo pitkä aukee yli. Ja nyppylä 2. Oikee helppo pitkä aukee yli. 6. Nyppylä 7 alas. Vasen helppo pitkä sumppu. Jatkuu oikee täys. 100. Hae nyppy oikee helppo pitkä kirraa nypyltä. 150. Vasen eri tiukka kautta. 6. Oikee tiukka. 5. Nyppylä 6. Vasen eri. Nyppy 6. Vasen eri. Jatkuu oikee täys yli. 8. Nyppylä täys 6. Nyppy vähän oikee täys 6. Nyppy oikee täys 7 alas. Oikee laita 2. Vasen eri plus pidä. 5. Oikee eri plus sumppu. 5. Vasen täys. 8. Nyppy vasen pidä. 5. Nyppylä oikee eri plus 150. Vasen täys miinus tarkasti 5. Nyppylä 9. Oikee eri loiva.
ylös,